Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin Suba-kanava. Jos tykkää tästä jaksosta, muista toki myöskin peukuttaa videota sekä laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä description boxista löytyy linkki treeniohjelmatarjoukseen, jossa saat hintaan 89 euroa, yli 10 treeniohjelmaa ja yli 30 erilaista ruokavaliota. Nämä treeniohjelmat saat loppujääksi itsellesi, ja ohjelmia löytyy ihan aloittelijoiden treeniohjelmasta, lihasmassan kasvatusohjelmiin, voimatasojen nostamisohjelmiin, sekä löytyy erilaisia diettejä, kuten esimerkiksi kova dietti, sitten löytyy carb cycling dietti, jossa säädellään vähän hiilihydraatteja, löytyy ketoosidiettiä, löytyy erikoisohjelmia esimerkiksi käsien kasvatukseen, pohkeiden kasvatukseen ja jopa se ohjelma, jolla minä itse tällä hetkellä treenaan, eli Dorian Yatesin High Intensity Training Method, jolla on voitettu jopa kuusi maailmanmestaruutta, eli tällä kyseisellä ohjelmalla on paljon merittiä. Joten klikkaa description boxissa olevaa linkkiä, hankit tämä paketti itsellesi, sä et tule katumaan ja sä tulet kiittämään itseesi sekä minua myöhemmin. Tsemppiä treeneihin ja nähdään podcastin parissa. The original Cast episode 35, eikö se 35? On. Mm. Joo. Ja, tota, tänään ollaan taas Tuomon kanssa. Mitäs Tuomalle kuuluu? Mitä on mennyt? viikko puuttuu. Öö, ihan jees, oikeastaan. Että aina nyt, nyt tos että joutu varailemaan nyt lekuri, lekuriin. Tos mä kerroinkin tossa. Niin mä joo, katoin. Mikä se juttu oli muuten? No, mulla oli, mä heräsin tuossa aamulla ja mulla oli määrätty tuohon, kun mulla oli ollut se ADHD-lääkin. mulla tuli noit, jonkun verran noit rinnanpistoksi jotain rytmihäiriöjuttuja. Ja... Jo. Siis kun mä kerroin siinä yhdessä podcastissa, mä kerroin se, oliko se siellä, missä oli nyssiskin, niin kun mä kerroin se sydän, sydänhomman että olisi joku infarkti löydetty. Ja sitten mä ajattelin, että kun mulla ei ollut niitä sydän, niitä tämmöisiä propraalin kaltaisia tabletteina jäljellä montaa, ja pystyt, nyt on pystynyt hommaan, niin mä ajattelin, että mä jättäydyn niin pois. No, kävi taas samat, kun mä olin yhden vuorokauden ilman niitä, niin sitten tänä aamulla vittu heräsi, niin pisti rintaa ihan vitusti, ja sitten mä että ei saatana, että mitä tää on, niin kun mä mittasin verenpainet, verenpainet oli ihan ok, sitten mä ihmettelin, kun ei, niin kuin, ei mulla ollut olotiloissa niin mitään. Sitten mä olin silleen, että no, mitataan ihan piruttain niin verensokerit. Niin on verensokeri 3,7. Ja mulla on normaalisti verensokeri jotain kuutta. Ja mä ihmettelin vielä, että mulla ei ollut huono olo. Mutta sitten kun mä aloin siivoamaan, että kämppää täällä, niin vittu alkoi yhtäkkiä pari kertaa mennä sumentua silmissä ihan niin huolella. Ja sitten mä olin silleen, että jumalauta. kun mä lähdin, olin lähdössä salille reenaamaan, koko matkan pisti rintaa. Ja ihan tietyllä tavalla ihan hyvä, että sitten kun mä olin varannut mulle oli niin kolikoita, kun siellä oli sellainen vanha systeemi, oli joskus siinä salilla, että toimii kolikkosysteemillä, niin mä vittu, se kolikkosysteemi ei ollut, ollutkaan käytössä. Mulla oli, että tilillä on rahaa, että mulla käteistä. Sitten mä olin silleen, että vittu, mä en jaksa, saatana, mä lähdin sieltä, salille, että vaan menee. Ja sitten mä olin silleen, että no, tuli paha kävelylenkki tästä tehtyä, että ehkä mä menen toiselle salille myöhemmin tänään. Tai katso nyt olotilan mukaan, ja toikaan, kun vittu, mä en tiedä yhtään toi infarktihommakaan, kun, kun sellainenkin, kun jos tulee, niin kaikki ei edes. Mä kuulin just yhdeltä kaverilta, että yhdelle oli tullut aivoihin, niin se ei edes ollut huomannut mitään. Ja se oli ollut vissiin aika pahakin se infarkti. Niin kuolla vaan, kun vaan toiselta puolelta. No. eikö huomaa mitään. Yep. Onko kaikki hyvin? Niin. <laughs> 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 Kuin niin? Sori, huono vitsi, ei <laughs> Sorry, <bit> <laughs> Hmm. Mut Mutta siis miten, rintaa alkoi sattua, mi miten niinku, mua ei oikein sattunut rintaa, tai mulla on joskus niinku raskaita sydämen tykytyksiä, tai se jotain semmoisia, mutta niinku, sekin on ollut enemmän stre stressitilasta. Siis niinku... mulla tuntuu sellaiselta, kun joku pistäisi niinku periaatteessa niinku neuloja, useita neuloja tuohon niinku rintaan, ja se pistää Ai, niinku tänne koko ajan, tänne rinnan sivuun, niinku, tuntuu, että pistää vähän väliin. Siis sitä on nyt jatkunut oikeasti tästä Va valehtelmat varmaan jo vittu neljä tuntia, että en mä tiedä, pitäisikö käydä oikeasti päivystyksessä. Siis vieläkin? Joo, joo, se oli tällä hetkelläkin. On, on, kela, täs kela, kela, kela on nyt kukaan legendaarinen tässä lähetyksessä, <laughs> saisit sydänkohtauksen ja kuoli siitä hetkeksi. Sitten tulee vittu ensi ja ne herättää sut henkiin tuossa kesken lähtikse, se, se, mit... sain, niin oli sanomassa sitä, tota, joo tosiaan, että <laughs> paramedikitkin on siellä hetkonen. Hei, mulla oli podcast kesken tuossa, pitäisi jatkaa vittu. Nyt mä kysyisin siinä välissä silleen, että Timo, kerkesitkö sen se juore sun Mutta tota niin, mun piti kysyä samalla, piti kysyä tohon liittyen, tohon asiaan, niinku tohon kuoleman jälkeen. Ootsä ikinä, kun ollaan sunkin kai just puhuttu kaikkia näitä henkimaailman juttuja ja muita ja bla, bla bla bla, niin mä en muista, ollaanko me puhuttu hirveästi mistään tästä meditoinnista, mutta sä kuullut semmoset kuin OB niin kuin tilasta? OB-tila hmm. on sellainen tila, niin kuin mikä tapahtuu vähän niin kuin periaatteessa silloin, kun ihminen kuolee. Niin ja. siihen tilaan on mahdollisuus oikeasti päästä meditatiivisessa tilassa. Eli sä oot, niin kuin, sä, et, uh, sä, Mä ku... kuulun tästä, tota, se on vähän sama se, kun sä teet ajahuaskan tai viisimeo DMT, niin sulla tapahtuu se läpi, tai jollain iso psilosybiini annoksen, sä voit mennä niin sen läpi. Sitten me sanotaan sitä läpimenoksen, että sä käyt tavallaan sen rajat toiseen puolelle. Oma kuuluu, että jotkut on meditatiivisesti vähän saanut pääsy sinne jotenkin tahdon epäillä, että joku ihminen ajatuksen voimalla pystyy luoda ja aktivoimaan sen DMT-tuotannon. Toki, en sano, että se on mahdollista, mutta vahvasti epäilen, että jotkut on esimerkiksi sanonut, että en ole ikinä kokeillut vaikka ajahuaskaa, mutta mä pääsen niin syvin tiloihin pelkästään meritoimella, niin mä voin sanoa, että no, jos sä joskus kokeilet sen ajahuaskan, niin <laughs> on se sitten vähän eri asia, et, on, et, on, to, on, to, on, on, on. En, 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 mä... en, en tiedä, en, en ole itse niin niin henkinen mä veikkaan, mä veikkaan että tuohon OB-tilaakin, niin mä uskon siihen, että varmasti, varmasti voin uskoa siihen, että semmoinen ihminen, joka oikeasti on harrastanut meditointia jo valehtelmat niin 20 vuotta, niin varmasti onnistuu tuolla sen sitä epäilen. Ja, ja, se ei elä tässä yhteiskunnassa jossa on vitusti ärsykkeitä ja piu, piu sosiaalista mediaa, vaan se on oikeasti, se ei oikeasti elää jossain luonnossa omassa ympäristössään vittu itse kasvattaa ruokansa ja on semmoisessa, niin mä ymmärrän semmoiset, koska sulla on kuitenkin, mun kaveri kertoi hyvän esimerkin tähän, mitä mä tarkoitan tämmöisen, että terkkuja vaan Tonille, jos Toni kuulee tämän. Mun tuttava oli vankilassa elinkautisen ja se sanoi, että se oli aika uskomaton tunne, kun se oli vuosia seissyt pelkästään betonilattian päällä. Ja se sanoit, että jumalauta, kun se pääsi ekan kerran paljain jaloin vuosin jälkeen oikealle maalle, ja se niin kuin maadottui siihen, niin se sanoi vaan, että niin kuin se tunsi sen maan voiman, kun se oli niin herkistynyt, että se ei ollut käynyt maan pinnalla, tiedät se oli vaan yeah. betonin päällä, ja yhtäkkiä se tunnet sen maan, niin sanottu, että se oli ihan järkyttävä se energia, minkä se vaan tunsi jalosta nousevan, tiedät sä, niin tätä mä vähän aion takaa sille, että, että sä oot luonnon keskellä, sä oot siinä luonnon energiassa, siellä, niin silläkin on varmasti tekemistä sen kanssa, että kuinka syviin meditatiivisiin tiloihin ihminen voi päästä. Niin, niin, niin Tällaisen niin, niin. ympäristö kyllä, ja elämäntapa. Mutta onko sinulla vai jotain, onko kokemusta vai miksi? Ei, kun mä lähdin se... tutki, tutkimaan, kun mua kiinnosti toi, niinku ihan, toi, ylipäänsä toi meditointi, koska mä oon itse päässyt yhden kerran siihen kehosta irtautumistilaa kun mä tein sitä tosi paljon, ja mä Äh, kun mä pääsen siihen tilaan, mä säikähdyn sitä tilaa joo, aivan joo, helvetisti. Mulla, joo, toi, toi on mulla tapahtunut. Mä tein tota, silloin kun mä koin ekan kerran niitä DMT-reissui, ja mä olin tosi semmoisessa niin kuin mä aloin meditoimaan, ja mä en pysty meditoimaan, koska mä säikähdin aina sitä niin irtaantumista, ja mä silloin mä halailin puita ja mä olin luonnossa koko ajan silloin, niin mä oikeasti hakeuduin semmoiseen, niin kuin... se oli just niin kun mä lähdin Suomesta ja mä niin löysin tavallaan tämän polun, niin silloin mä harjoittelin tosi paljon tuommoisia mutta mä en ole itse hirveämmin sillä niin yrittänyt syvän meditoida. Et mulla ei siitä niinku oo siitä sellaista kokemusta ollut vielä. Että... Joo, joo. Ei, mä oon itse tota, niin tosi paljon niin tutkiskellut nyt niinku, siis silleen, että mä ajattelen, mä enemmänkin niin ihan, tota, ihan vaan niin tuota ADHDnkin saatana takia, kun saa painia sen kanssa ihan helvetisti ja toi meditointi jeesaa siihen. Et, et mä pääsin tuossa just hiljattain, niin mä pääsin siihen kehosta irtaantumistilaan uudelleen pitkiin aikoihin, mutta siinä tapahtui sitten se, että mä just kun mä pääsin siihen tilaan, niin mä nukahdin. Et mä, oli just niinku, mä tunsin sen, kun mulla alkoi tulla se kevyt olo ja se, kun alkaa tapahtua se irtaantuminen. Mulla tuli niinku sellainen tosi kevyt olo. Ja just siinä, kun mä olisin rentoutumistilassa, mä pääsin niin syvään rentoutumistilaan, että mä nukahdin. Ja se oli perseestä just kun, tiedätkö sä... Kun sä vielä kun sä tunnet sen, että sä oot, silleen, sä oot hakenut sitä tilaa ja pitkään, sitten sä mietit vielä mielessä, sanot niin kuin mielessä ääneen, että jes, mä onnistuin tässä. Ja sitten just samaan aikaan, kun sä onnistut, niin lamput niin kun, tiedät, sä sammuu silleen. Niin vittu, se oli perseestä. Et, et. No, sä oot semmoisessa syvässä meditatiivisessa tilassa, ja sitten sieltä tulee joku, joku palava puska, ja sitten sanoo Tuomo elämän tarkoitus on. Ja sit sä nukahdat, ja sit sä näet jotain ihan muuta. Sä vittu, come on! It was so close! Jep, jep. Kyllä, kyllä. Ai oon jo. mä, niin mä oon itse, tota, niin kyllä mä niinku silloin kun mä harjoitin tota meditointi oikeasti kunnolla, kunnolla. Mun ensimmäinen, ensimmäinen meditointikokemus oli se, mä muistan sen, kun kaikki sanoivat, että kun alat meditoimaan niin hiljenny, ja kun sä pääset sellaiseen tosi syvää tilaan ja niin ajattelet joku rauhallinen paikka. No vittu, tiedätkö mitä mulla kävi, kun mä ajattelin rauhallisen paikan? Mä muistan tämän. mä, se oli mun pelottavin meditointi, mitä mä oon ikinä käynyt läpi. Mä en ollut, niin kun, mä en ole mitään niin kun meditoinnissa, mä en ole ikinä mitään juttuja kokeillut tai mitään, mä oon vaan tehnyt meditointia normaalisti, ja mä oon niin paljon ollut kumminkin lähellä sitä henkimaailmaa, niin mä en tiedä liittyykö sit siihen jollain tavalla, mutta vittu, mä olin silleen, että no, mä ajattelen rauhallisen paikan. Yhtäkkiä mä näen, mä pamahdan silleen, ihan kun mä tippuisin suoraan, taivaalta taivalta, niin semmoiseen autiotaloon. Ja sit siellä autiotalossa oli yksi musta sit siellä oli pari mimmiä, ja siellä talous kummitteli ihan vitusti. Meitä yritti joku niin kuin, tappaa siinä. Niin kuin. Mä muistan, että talo alkoi tärisee. Sitten mä olin vaan tällainen, joo, jos vittu, tämä on meditatiivinen, rauhallinen tila, niin mä haluun vittuun tästä saman tien. <coughs> ja sitten siinä kohti mä olin silleen, mä haluun pois täältä näin. Niin kuin mä vaan ajattelin tosi voimakkaasti, sit mulla aukesi silmä. Mut sitten toinen kerta öö, mä oikeasti pääsin siihen rauhalliseen tilaan. Mulla oli mun rauhallinen tila, oli semmoinen niin mun vuoristo. Mulla oli sellainen vuoriston huippu, missä mulle oli niin kuin puut laiteltu silleen nätisti silleen, että siinä on niin oikeasti notski ja sitten siihen on sellainen teline, missä on tee, sellainen kahvipannu, sellainen vanha aikainen roikkuu siinä telineellä ja sitten tota, niin, sit siellä humisee silleen ihanasti, siellä se vuoristo on se tuuli siellä niin, ja siellä on sellainen tosi, tosi semmoinen äh, raikas ilma ja sitten mulla on joku huopa tai joku viltti mitä alla, minkä päällä mä istun, ja sitten mä tun, tunnen, kun kotka viiheltää siellä niin kuin ohjaa. Tosi, sä, se on tosi tietysti se rauhallinen. Se oli, niin kuin se, se, oli se mun rauhallinen paikka, mihin mä aina menin silloin pakoon, kun mulla oli huono olla, kun mä lähdin meditatiiviseen tilaan. Mutta sitten yhtäkkiä jotain tapahtui jossain kohti. Aina kun mä hain siihen tilaa, mä pääsin siihen tilaan, se tila alkoi vaan mustuu. Se alkoi mennä ihan mustaksi, niin kuin, ja se aina katosi se tila että mä en ole siihen enää päässyt. Että... Joo. Mulla oli se, kun mä äänin suku kysyn mut niinku, meditointivinkkejä, niin mun mielestä on vaan, mitä mä oon huomannut, että sen ää, asennon, missä me et tekee sitä, täytyy olla tosi mukava. Sulle ei saa olla yhtään semmoinen, ah, tää selässä tää asento. Tiedätkö, sä et tuota jooga-asentoa ja jossa tosi usein se kipu alkaa häiritä, sun ajatus menee sinne liakseen, sä et pysty enää mennä sinne syvään, syvään mieleen tavallaan. Eli asennon pitää olla semmoinen, että sä et nukahda, mutta sulla on todella mukava olla siinä asennossa. Niin, et sulla on, met vaikka istumaan johonkin melkein, no ei nyt joku noja tuoli, koska sä nukahdat sen, mutta vaikka mä niinku itse tein siellä, palaitoin lattialle, ja seinään tyynyjä. Et mä menin lattialle istumaan, nojaisin seinään, mä laitoin tyyny siihen. Silloin mä olin pystyssä ja tota, mulla oli pehmeä ja mukava olla, mä pystyn olla sinne. Jalat, mm. mä joskus laitoin niin kun, uh, ristiin, mutta sitten kun mä olin 20 minuuttia, siinä se muokkaisi särköstä lähentäjien jänteensä. Mm. Ei, ei jalat voi olla ristissä, se, sekin muutenkin energia menee rikki, niin mä niin kun, jalat levälleen vaan. että Se asen oli niin kun, tosi paljon merkitystä. Et se on niinku, kokeilut. No sori kesketin, mutta ootko kokeillut ikinä silleen niin, että ja, kun kumminkin, kun mekin ollaan sen verran isoja äijiä, niin mä, mä, voisin kuvitella, että meille olisi semmoinen ergonomisin varmaan meditatiivinen asento. Mä en, itse, mä, mä en muista, onko mä itse meditoinut silleen ikinä, mutta meni seinää vasten, meni ihan perusistuma-asentoa vaan. Tiedätkö, 90 asteen siis silleen mä tein, siis silleen mä tein, mutta siinä. Joo, joo, siis silleen justiin, joo, no. joo, jo, joo, Mä veikkaan, se, että se on se varmaan se kaikkein paras niin tällaiselle isokokoiselle juu, Toinen juu. on, mikä mun mielestä on semmonen hyvä, jos on tosi hyvä tommonen, joku, tietsä, nojatuoli tuommoinen vaikka sohvanoja tuolla. No siis tuota mäkin mielessä, mutta jos se menee liikaa, niin sit, onko se sitten liian semmoinen, niin kuin, että nukahdat siihen? On, tyylle, on. Et, joo, se, se, se pitää olla enemmän semmoinen. Pystyssä, pitää olla tuo, vähän pystyssä, tiedätkö? Joo, pystyssä. Et mä, mä, mulla oli se keho ensimmäinen, mikä oli tapahtumassa, se kehosta irtaantuminen, niin voitko kuvitella, että mä tein sen meditoinnin seisovilteen. Mä tein sen. Siis aivan niin kuin käsittämätöntä. Siis niin kuin, mietin nyt, kun sä oot ja että jos se nukahtaisit siihen silleen, hut, kerät lattialla. Koska mulla oli, mulla oli, oikeasta, mulla oli tosi paha varmaan jo armeijasta toi uniapnea, kun se alkoi ne oireet. Mä muistan, kun mä olin vartiossa, mä nukahdin vartiossa vittu ulkona rynkky kädessä kävelee no, no, armeijassa, armeijassa, sä pystyt nukkumaan milloin vaan, kun sä oot tauko paikallaan, tietysti, tai niinku, niin, kuin, niin Mä vaan tiedän, että okei, sulla oli täysvarustus, niin niihin liiveihinkin on helppo vaan nojaa. Joo, ja joo. Siihen vaan ja joo. Sitten kaverin, kaverin kanssa vaan seläkkää ja siitä vaan se, se oli viisi minuuttia taukoa ja sitten neljä minuuttia unta silloin. Kyllä, kyllä, toi ihan totta. Mutta siis mun piti sanoa että tuosta meritoinnista, niin mä mietin justi, että kun sä sanoit just tuosta Ajahosta, siis kaikista näistä puhuit niin mä myös uskon siihen, kun mä oon tutkinut noit jonkun verran noit, kun mä dikkaan tuossa Sami Minkkisestä aika paljon, mikä tekee noita hypnoosijuttuja ja kaikkea, niin, niin tota, niin, niin tota, kaikki tietsä alfa ja kaikki tietsä nämä ääniaallot, niin mä veikkaan niin ääniaalloilla, jos tehtäisiin tietsä semmoinen joku meditatiivinen äänialto raita, niin mä uskon, että jos sitä kuunnellaan, mm. niin silloin sä pääset niihin aivan diippeihin tiloihin. Koska mä oon mm. nyt huomannut, kun mä oon meditoinut ilman mitään meditatiivista musiikkia, niin mulla meina tapahtuu helposti se just, että mä meinaan niin kuin nukahtaa. Mutta silloin kun mulla on, tiedätkö, joku semmoinen ohjattu meditatiivinen vaikka niin kuin musiikki, tai sitten mulla on vaan meditointi tai ääni aaltoja, niin mä huomaan. mä keskeytän. mitä tässä lukee tuossa. Hmm. Marakuja. Aa. eikö niin lukeekin, ma joo. Marakusan makuisi paperit. Mutta joo, Mutta siis noin äänialot, no, mä oon noissa samaa mieltä. Niistä on ihan uskomattomia semmoisia joitain öö, tota, tota, ää, kappaleita sointuja. Tiedätkö, kun on eri semmoisilla äänen korkeuksia. Mä, en, mä en tiedä musiikista äänestä mitään. Mä kuulostan varmaan ihan idiootilta, kun mä puhun näistä. Mutta mä tiedän, kun niitä laittaa soimaan taustalle, niin heti jotenkin klikkaa päässä semmoinen niin tietynkaltainen rauhoittuminen. Vähän sama asia, kun mä puhuin silloin siitä, että heittää vettä naamalle, niin se keho mm. jotenkin reagoi siihen rauhoittavasti. Niin samanlainen efekti tulee joistain semmoisista korkeatajuuksisista sävelmistä, mitä on huomannut. No, mm. Tuossa on sillä hyvä, kella nyt joku... <laughs> joku tota, äh, tota, kehittää jonkun semmoisen sävelmän, joka tajuaa, että se pystyy nuka- nukauttaa, nukauttaa ihmisiä tai kontrolloimaan, tiedätkö, että hei, tuommoisella äänen korkeudella ja me saadaan jengi trippaamaan tai jotain. Ja, silleen, sellais... ja silleen, mut sitten silleen, laittas... mutta sitten tätähän tämä harrastaa tämä Sami Minkkinen, kun se tekee sitä hypnoosijuttua. Kato, se on harjoitellut niitä ääniaaltoja niin puhetyylillisesti. käytetään siinä hypnoosissahan, käytetään niitä kaikki eri ääniaaltoja, ja sitten kun se osaa puhua, tiiä? kun sehän on käsittämätön, kun Mähän ostin siltä sen yhden paketin silloin viime vuoden puolella. Se oli vuoden se lisenssi siihen, että tuota niin pääsee osallistumaan kaikkiin noihin totani, suoriin live kattoon kattoo niin vippinä sun muuta ja kaikkea tällaista. Niin siellähän se selitti niistä totani, ääniaalloista ja siitä, että, niinku, että kun puhuu eri äänen voimakkuudella. Ja sitten mikä oli käsittämätöntä se, että esimerkiksi säkin, sun niin vaikka sä menisit nukkuu sen kanssa, niin, ää, niin mikä on käsittämätöntä kuulemma, että jos sitä vuosi tai niin pidemmän aikaa harjoittaa, että se kokeilet kädellä sen vaikka vatsan kohdalta, että se hengittää tälleen näin sit, ja sitten kuuntelet sen hengitystä, niin sä saat hengittää samaa tahtia sen kanssa, niin sä saatat päästä sen kanssa niin kuin paljon voimakkaampaa niin että se silleen niin henkisesti. Ihan varmasti. Niin, niin, tota, niin, mä en oo tosmaan, mä, en, mä oon yrittänyt tota, tossa mä en ole niin kuin onnistunut. Sama se on eläimille kuulemma, että jos sä rupeat kuuntelemaan eläintä, mä oon itse aina ollut tosi, mulla on tosi lähellä sydäntä ollut eläimet, että mä oon aina, aina niin kuin tullut ihan minkä tahansa eläimen kanssa ihan sika hyvin toimeen. Ja mä en ole eläimelle ikinä kokeilla, että pitäisi joskus kokeilla kuulemma, se toimii eläimeen, että kun sä kokeilet eläimestä, että miten se hengittää, niin sä alat hengittää samaa tahtia, niin sä pääset samalle, tiedät, sä, aaltopituudelle ja taajuudelle se eläimen kanssa. Joo, mä kerran otin, tai kerran, no, on tuottanut useita kertoja, mutta siis silosybiini, kun otin täällä. Mä yhdistyin mun papukaija ihan eri tavalla. Se oli ihan vitun outoa. Mä jotenkin, niinku, mä, mä olin ihan niin tosi korkeassa annoksessa silosybiiniä. Ja siinä mä, mä vaan katoin, niin mä olin se papukaija. Mä me vaan tuijotettiin toisiin, mä tiedätkö. Ja <tuh> siis me vaan oltiin siinä sillä niin kuin, että... Siinä tuli jotain yhdistä. Mä, niin kuin, mä jotenkin näin sen. Ja sekin katsoi Ja niin kuin stoppasi muun sille, hei, joku sinussa on vähän niin kuin erilaisen, niin kuin havaitsi sen, me niin kuin, niin kuin monesta tuli kuulla, tuli Doodell, Doodell, mikä vittu se on se satana, Mr. Doodily, se satana eläintohtori. Ah, niin, niin, niin se. Kuka sen ajan, kuka sitä tätä näyttää? Se on tämä, sama Eddie, Murphy. näytteli, joo, ja sitten sen jälkeen uudekshan näyttelijäksi tuli siihen vähän vanhempaa, mikä kertoo ennen niitä aikoja, niin oli tämä Robert Down Jr. näytteli. Niin oli, joo joo. joo. Mutta, mun piti, tota, mun piti tota, tossa mä, tossa mä kerron yhden jutun no, vielä. Ää, eläimi, eli mä muistan äh, yhden skenaarion. Äh, terkkuja vaan kyseiselle kaverille, jos tunnistaa itsensä. En sano nimeä, koska tässä nyt tapahtui jotain laitonta. Äh, mun frendillä oli ihan järkyttävän iso kokonen Alaskan malamutti, Ihan vitun iso. Tiedätkö, oikein se oli niin, Ihan niin. järkyttävän kokonen. Ja tota me oltiin, oli joku kesäpäivä, me tuli monta frendiä, me oltiin niiden pihalle ja se koira olisi vapaa, niin me heiteltiin jefu, passiteltiin, että se koira juoksi ja leikki meidän kanssa samalla ja se oli kivaa. Me poltettiin spliffi. Sitten kun me oltiin olla pilvessä, se koira havaitsi sen, että me ollaan muututtu. Se alkoi näyttää hampaita, tiedät, sillä, niin, että kuka vittu sä oot. Vittu, se oli pelottavaa. Mä sanoin, joo, joo mä se sama tyyppi. Mä, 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 mä vähän se vittu järkyttävää kokoinen alaskamalla. Mä olin, vittu, se on. Ja niin kuin, se havaitsi, että me muututtiin siihen, kun me poltettiin se <tos> <Fliffiin>. <tos> niin, niin se on ottaa sen, no niin mennään sitten, vittu koira. Mutta, Ei, tota, jes. Joo, eläimet, ne hiffaa, ne näkee, ne, niillä on omia aisteja, ne, ne tajuu että se, kun mulla on se papukaja juttu, niin siis ne, ne, ne näkee omalla tavallaan, niin se on joku sen, ne, ne, ne aistii sen kyllä, tiedät sä? Kyllä, kyllä. Ja siis se on jännä muutenkin, eläimet haistii. Samahan on niin skideistä, mitä tulee, niin kuin, että se on lapsi jostain kolmevuotiaasta äh, tai varmaan sieltä jopa yksivuotiaasta parhaimmillaan, niin sinne jonnekin viisivuotiaaseen asti, kun ei ole tiedä, että se on ne verhot kaikki auki, jos se tietoisuus, mm. ei ole niin kuin, mm. tullut, niin on tosi lähellä henkimaailmaa ja saattaa myös, jos se on elänyt aikaisempia elämiä, niin saattaa <coughs> muistaa niitä, kun on ollut nyt dokkareitakin. Mutta samahan on niinku eläimissä. Niin eläimissähän on se, että eläimet haistii saman tien, jos on jotain niin kuin läsnä. Niinku jos oikeasti kissaa lähtee vaikka seuraamaan, niin kissahan on yleensä saman, että se haistii saman tien, jos on joku. Se vittu pää liikkuu, se vitu seuraa, se katsoo, missä, on, missä se menee tyyliin. Ja... Ei niinku... vittu, niin kuin... mun koira muuten teki tuota joskus. Joo, se siis koira, katto nurkkaa. joo, se katto kerran on... nurkkaa muri se sillä lailla, että se joo, olisi siis, se jotain. Siis, siis mä veikkaan, että kissa on enemmän se, että kissa on niin kanssa, mutta mä veikkaan, että kissa nyt vittu näkee varmaan muutenkin satana lentäviä kärpisiä. Kissat, kiss, oliko kiss, kissat jo, jossain kulttuurissa jotenkin? pyhiä? Siis Egyptissä oli nyt ainakin kissa, mutta... On joo, olisiko <coughs> se on Egyp, olisiko Egypti, koska Egyptissä taitaa olla mun muistakin papyryksessä ja kaikissa noissa niin kuin on se Totani. Mun piti äijälle sanoa tuosta asiasta kymmenen. Mä, en, mä en tiedä, miksi mä en ole sanonut missään aikaisemmassa lähetyksessä, mutta sulla osuu aina niin toi sun lamppu, kun osuu sun tohon päällä Joo, jo, niin sulla näyttää välillä niin sun hiukset. Mä, mä sanoin, että jos, jos pitäisit niinku hiuksia, se, minkä väriset hiukset äijälle sopisi? Mun, piti kysyä sulta, onko sulla ollut ikinä sen värisiä niin lyhyttä, tiedätkö sellaista chiilimäistä lettiä. Onko ihan valkoiset? Ei. Joo, ne näyttää, tässä, näyttää, välillä sellaiset, että sulla olisi ihan valkoinen, ihan vitun sliksi hiusta tässä näin, tiedätkö, tässä päällä. Se on vitu päheen näköinen. Eikö se ole vähän vihertävä? <coughs> nämä se... valot, näyttää tosi siistille, mutta tämä huone, jossa tulisit, sä olet sen, ai vittu, mun silmiin sattuu. Aina kun mulla on nämä podcastit, niin Joo mun silmät on ihan rikki. Mä en pysty tulla tänne toimistoon, mun koko loppupäivä mä oon ihan sekasin. tässä valotuksesta. aurinkolasit päähän vittu lähdetään. No, joo, tai laittaa ihan normaali valotus. Tää, täällä, on, että vihreitä tuolla, sinistä tuossa, kirkasta tuossa, kolme Tai jotenkin semmoinen, niin en mä tiedä, sinivalot tai jotain. tää tämä Mulla menee tosi hyvin tässä. Mutta aina kun podcastin loppuu, mä menen ulos tästä huoneesta. Se on ihan kuin mä niin kuin, olisin herännyt toiseen päivään. siis mä olin se, oli että... just sanomassa sitä, että tulee sellainen herä, heräillä olo. sullekin se varmaan tulee, että se ei pelkästään nämä valot, mutta nuo valot varmaan vähän voi pahentaa sitä. Että ainakin tänne niin, kuin, mulla, on, niin kuin on, no, mulla on pää ihan väli... sekaisin. onko sulla mulla on väli... <laughs> sun pää sekasin? onko sulla pää sekasin? No, kaikki on silleen kuuntele, ai nyt te vasta tajutte, että teillä kahdella on teille ihan sekasin. <laughs> <laughs> Näin kahden sekopäin podcast ei kuunnellut tässä toista tuntia. Nytkö ne vasta, että se saatana? <laughs> Eikö siis mulla on, mulla on, paha, kun sulla on just siellä, sulla on vissiin just niin kuin päiväkäytännössä aina alkamassa, kun on päinvastainen niin se kelloaika. Juu. Kun täällä on sitten välillä, musta tuntuu välillä, että mä oon näiden podcastien jälkeen, niin kuin, no viime podcasti, kun otettiin se Nysiksen kanssa, Juu. niin vittu, mulla nousi niin energialevelit, satana, mä olin ihan tiiä, että se silleen mua, äh, niin kuin harmitti silleen, että joutui niin lopettaa, mutta se oli just sen takia, että kun Skidi meni siinä niin kuin nukkuu ja tälleen näin, niin Mimmi, Mimmin tota, niin, muksu meni nukkumaan ja tälleen näin, niin joutui siinä niin kuin vähän, mutta sitten se sanoi mulle, että ei sun olisi tarvinnut, sen jälkeen kun mä olin lopettamassa, sanoi, että ei sun olisi tarvinnut lopettaa, että mä laitoin sille no, musakuulokkeet korville, että tota, äänikirjan pyöri, ja olisi voinut niin kuin ihan hyvin, hyvin olla lähetyksessä, Mut mä ajattelin, että, että kello oli jo silloin aika paljon, se oli yli kymmenen jo, niin, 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 niin kun oli siellä, niin, niin en mä, en, mua niin kuin, tässä, kun mä oon himassa, O, niin kuin omassa kämpässä, niin eihän mua tässä näin, mutta mä voin vaikka jauhaa tässä tänne 12 asti, ei se muutu. jos mulla ei ole seuraavana päivänä käytännössä menoa, niin siis mulla on se ihan sama, mutta sitten kun mulla on välillä käynyt, kun sitten kun tiedät, että jos on juttua ihan helvetisti, niin kuin itsekin kun vedin sen liven eilen, mä vedin jo kahden tunnin, no, melkein kahden tunnin liven, niin vittu mulla alkoi yhdessä kohti, alkoi olla se, vaan puolet ei vittu, mulla on pakko lopettaa, että mä väsyttää ihan helvetisti. Ja Kela, nyt, noin... Kela tuo, mä vedin 77 päivää liveä. Niin, mä kuuntelin sitä, mä olen ei saatana. Se oli ihan siis, siis kolmen, neljän viikon aikaa mulla tuli semmoinen crash. Mä laitan, mä, muistan, mä, mä laitan jotain viestiä silloin. Mä olin ihan niin kuin, ei vittu, nyt, nyt niin kuin Sitten se meni ohi, ja sitten se oli semmos, että se loppuaika oli vaan sellaista niin kuin, että Mä olin vaan vitu sekasin ihan koko ajan. Ja se, niin kun, et, se, niin koko ajan joku katsoo sua. Koko ajan mulla oli chatti-ikkuna. jos mä käänsin päätä, niin mä näen chatti-ikkuna jossain. Kela koko ajan pyöri semmoinen live-chatti. Niin, se niin, niin, kelat se on, niin, kun, näkökentä, se on koko ajan live-chatti menossa. Ja ne keskustelee susta ja sun elämästä. Se oli vähän niin kuin fucked up, niin kun, oikeasti psyykkelee tälleen. Ei se ihan tervettä ollut. Mi mitä, tota, niin, mitä sä itse näet? Osta mä tiedän, että se on niin kun, jo, niin kun, sullakin on se oma ajatus mentaliteetti tuosta Twitchistä, mutta kun mä oon että Twitchikin on nykyään mennyt enemmän siihen, että jengi ei enää tee siellä pahemmin mitä pelijuttuja, vaan se on alkanut mennä kans niinku, enemmän niinku siihen striimaamiseen, ja jotkut tekee ihan vitusti siellä niitä sekoiluvideoita. Niinku. No siis jokaisella on tyylissä, Jotkut pelaa, jotkut tekee live-striimiä, ei siinä mitään. Mutta Twitchissä on se huono puoli, että ne ei arvosta sisällön tuottajia yhtään, ne ei vastannut kysymyksiin tai mihinkään ja se oli, ne ei, ne, ne, sä et ole yhtään niille, niin vaikka sä tuot niille rahaa he ottaa puolet sun tuloista puolet sun tuloista, niin sitä vastaan voisi olla vähän niin kuin, että hei kiitos, jos sä tarvit jotain, niin ne vastaa ja jeesaa. Mutta ei, ne rajoitti ja niin kuin, alkoi bännämään mua ja sanoi, että sun täytyy pyytää niin kuin, ruinata anteeksi pyyntöä, niin kuin, olla erittäin nöyrästi pyytää anteeksi mä sut. Niin, Mä sanoin, että vittu, nöyrästi anteeksi sitä, että, että jos joku ei nyt ymmärrä vitsiä. Et, niin, kuin, niin se on ihan semmoinen, niin kuin, mä sanoin sitä muumilaaksoksi, se testo Timo kun kaikki kysyy, milloin mä takaisin vitsiin, kun ei se ole paikka, missä mä voin olla aito, mutta pitää koko ajan varoa, mitä mä sanoin. Sanon, apua, joku, joku, ihminen näytti tissit tuolla takana, niin mä saan bännit, koska mä asun Brasiliassa täällä ihmistä, no, niin kuin Kaikkea tällaista perseilyä, että no, Vähänkin no. soi musiikki jossain, tai joku sanoi jotain pahaa tai jotain. Niin, koko ajan sellaista niin kuin, että olo, että ei se, ei se ollut niin kuin mun paikka tehdä striimejä, varsinkin jos ne niin kuin ottaa noin paljon rahaa välistä, että on parempi platformi kuin Twitch. Twitch on hyviä puolia, ja se on hyvä puoli se, että ne levittää tosi hyvin, siellä organisesti voi kasvaa, ja siellä uh, Twitch Niinku share toisille ja niinku, siirtää seuraajia toisille. Se on siinä mielessä hyvä, siellä on oma tietynlainen kommuni ja työkalut sun muuta, mutta se mut me, kokonaiskuva mut siinä me... on vähän vitulle. Nyt kun puhutaan ylipäänsä tuosta kaikesta some, uh, somejutusta, niin miten toi niinku, sit, niinku, ylipäänsä toi Patreon, miten se niinku toimii? teet sä sinne, niin teet sinne, sinne sen sisällön ja sitten sen jälkeen sä hinnoittelet sen sisällön vai pitääkö sinne hommaa joku lisenssi niin itsellesi, niin että sä saat sitä Ää, tällaista... si Siis sä voit tehdä sisällön ja maksu, mä päätä, että itse kaikki hinnat sun muut, live, live voi pitää podcasteja, kuvia, videoita, seksiä siellä ei saa olla, mutta alastumus ei ole ongelma, ilmeisesti tuossa veden raja. Mulla on K18 Patreon siellä on puhun niin steroideista, psykedeeleistä, ekstra kontenttia, ilmaisia ohjelmia, se on semmoinen niin mun patreon kanava. Mulla, katson, niin mulla on sitä niin kuin... alastu, mutta kohtaan, mulla on sitä OnlyFansia, niin mä voin sinne sitten tehdä. No niin. <laughs> mun käytännössä on, niin Patreon on mun OnlyFans, se on niin semmoinen, mihin mä heitän kontenttia, mitä mä välttämättä haluan, että se on... niin kuin esimerkiksi mun kuurit mä kerron siellä ja Um, se vo, ja ne ottaa siitä prosenttiosuuden, sitä pienen prosenttiosuuden, että se on tosi ystävällinen paikka kyllä, että se, siellä niin kuin, ei ole röyhkeä, mutta se ei toki toimi ihan samalla tavalla kuin, kuin Twitch, mutta ja, niin. Niin kuin, ihmiset, jotka haluaa löytää semmoista vip niin kyllä ne sen platformin löytää sieltä, että ei se, siellä on hyvä Täs... työkalu kanssa mun se perehtyä tuohon kaikkeen. Kun tule, tulee proidi tulee tällä viikolla varmaan tuossa käymään, niin se sanoo, että siika kaikki mun striimihommat tässä niin äh, paremmalle niinku jalustalle sun muuta, että katsoo ne kondiksee tästä näin ja tolleen noin ja katsoo vähän noit muitkin. muitkin oli, mulla oli hyvä silloin, kun mä ovella tuli välillä noit, totani, tai tuli yksi asiakas ja on ollut muistaakseni joskus aikaisemminkin joku tämän tyylinen tilanne, ja sitten mulle laitettiin yksityisviesti, niin on hirveästi tullut tätä, että haluttu, että mä tein jotain lihasposeerausjuttuja, ja niistä kun maksettaisiin rahaa. Niin oli joku homokin, niin kuin oli silleen, että voisit sä, että ei mitään seksuaalisuutta, ei mitään, että jos tarvitsee alasti olla, mutta sä joskus, niin kuin, että Voisin maksaa sua rahaa, jos sä voisit mulla niinku pullistaa. Mutta toi, toi on aika yleinen, tai siis tänään sanotaan gay for pay. mutta niin. siis, ää, Tässä on pari hyvää juttua mun mielestä. Yksi amerikkalainen kehonrakenta just sanoi, että okei, okay, että sitä on niin kuin esimerkiksi se kertoisen kokemuksia, kun se oli 90-luvulla ja 2000-luvulla pro. Niin se se no. oli sääntäjolta just. Niin se just sanoi sitä, että et okei, okay, mä menen lavalle pienissä poseraushousuissa, mistä käytännössä kullikin loistaa läpi, ja mä teen poserauksia siellä tuhansia ihmistä edessä, jos saa ottaa kuvia ja videoita musta mitä eroa sitten silloin, jos mä menen tekemään käytännössä sen saman asian jonkun toisen ihmisen hotellihuoneeseen, ja mä saan sitten sit 500 euroa tunnista, ja sillä mä pystyn elättämään tätä mun kisareissua tai hommaa. Niin, niin, no että sä sanoit että jokainen ottaa sit, ja vie sen omalle tasolle, et, että missä se sun rajas menee, että saako ne ihmiset sitten koskettaa sun reittä, vai pitääkö ottaa housutkin pois, tai pitääkö sun masturboida, pitääkö sun ussia jotain hedelmää, niin kuin Kai Green, eli toi kaikki Niinku, että kuinka pitkälle sä viet, tota, kuinka paljon sä teet, tota, missä se sun raja menee, missä sun oma etnisyys menee tavallaan sen suhteen. Että, et, tota, et, en, en, mä tiedä, tuotahan nyt nyt on seksismi ja porno täynnä muutenkin, että kato nyt et, vittu mitä Instagrami, kyllä mäkin vittu siellä strippaa ja heiluta lantio ja vittu arvoa, et, kuinka paljon jengi tykkää ja niin, sieltä. kyllä mun, kaikki naiset painaa sydäntä sille klipille ja mun buffantuu heti ihan vitusti. No mä tein Nei, just tuosta tota, niin joku, uh, mitä tästä nyt on aikaa, varmaan alta uh, viikko, niin itekin tein just tuonne uh, tuommoisen Magic Mike, uuden Magic Mike-tyyppisen tota, niin, tanssipätkä, Ja sitten mä päätin sen videon vielä sillä että mä tein kiusalla, että mä just, päätin sen videon siihen, kun mä repäsin paidan pois päältä, ja se loppuu se video siihen. Mut <laughs> siis tuolle, et... että tuota, on suuri, tai mutta erittäin monella naisella nykyäänkin on tämä OnlyFansit sun muut, niin että ne kerää, et, en mä sitten tiedä, että monet näyttää tissivakokuvia ja herrotuskuvia Instagramissa ilmaisiksi, että onko se sitten se hölmö ihminen, koska joku tajuaa laittaa sen kuvan OnlyFans ja saa sieltä vaikka sitten niin, edes se 500 euroa kuukaudessa, jolloin se maksaa vuokransa tyyli tai kyllä, jotain. Kyllä. Niin kuin. Et, et, en mä nyt tiedä, onko se sitten niin kuin loppupeleissä, niin kuin se keurakentä sanoi, että sä teet se kumikin lavalla, sä oot sieltä kuitenkin alasti, jengi melkein näkee sun munasi, niin kuin, että tää tiedät niin, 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 niin. että... Et, missä se raja menee? Et, joka, et, en mä tiedä, en mä mikä Jeesus on täällä tuomitsemassa tai määrittämässä, että mikä on kenenkin mielestä oikea, mikä itseään sua ei häiritse, kuinka sujut kanssa. Niin, kuin, että... niin, niin. Ja kyllä. ehkä sitten sillä että mikä nyt ei sun kumppani häiritse tiedä, että on siinä myöskin ehkä se, että, että tota, Sitäkin pitää miettiä. Niin, minun. niin kyllä, kyllä, joo. muuten heti ensimmäisenä kyllä tullut, että mä rupeaisin jotain runkkaamisvideoita sinne saatana tekemään. Niin, mutta sitten, ta, niin, no joo, mutta mä vain ensin että Tuomo, niin, voiko, voi, niin, ku, voiko kumpikaan meistä väittää, etteikö joskus olisi kuvannut runkkausvideon ja lähettänyt se jollekin ihmiselle no, ei, ei. Kyllä, niin. sanoa, Me ollaan sanoa, tehty että... se kuitenkin, tiedätkö? Me ollaan niin, tehty se kuitenkin ilman. Tämä on ehkä kaip... pillun toivossa, mutta siis kuitenkin... <laughs> niin, <laughs> niin, <laughs> ja siis, niin, ja sitten kaiken lisäksi se, että ensinnäkin, että jos joku nyt väittää niin kuin sitä, että kukaan ei olisi sitä ikinä tehnyt, mutta sehän on fakta, että meistä jokainen on jossain kohti kuvannut vittu, pornoa ihan kirjaimellisesti sitä omaa, tiedätkö, sitä sen kumppanin kanssa, sitä seksin harrastamista. Ei kyllä jokainen varmasti, mä oon tehnyt sitä tos, siis mä oon, mä oon tehnyt sen kerran tai kaksi. joo, tuolla alkaa miettiä sille. Ö... Ei mä, mä olen miettinyt klippejä, mitä <coughs> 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 siis, mä siis, kerran tai kaksi, vaan eikä mä en ole todellakaan itse asiassa, että et, et, en mä sitten tiedä. No, mä en vittis, mä en vittis alkaa laskea, kuinka monta kertaa mä oon. Se olisi parempi, että se olisi kolmas kuvaaja, koska tässä on niin huono matsku, tietysti. Se, hei, niin. voit, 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 ottaa mun kamera, kuvattu takaa tämä, no niin, just siitä, se ei, mutta it, ei, mut itsellä on just ollut joku, se standi, mihin sen on laittanut sen kameran. Aa. hei, Mellu, mä sain idean. <laughs> mä en tiedä, mitä mä tänään teen. Mä mellu ihmettelee, kun mä raahan mun valoja vaan mun studiosta tonne makkuhuoneeseen. Joo, mä Meillä on sellainen ohjelmanumero tänään. Mulla on savukoneet ja kaikki se. <must epic> <tio> nyt, nyt, alkaa testotonni. Joo. <tio> Vedä <tio> <tio> maskia päällä. Vittu, kunnon porno aset saatana. Ai vittu. Ooon, saatana. Ei, mutta siis mä voin sanoa, että sekin on tietyllä tavalla. Niin sekin on oma juttuunsa, jos siitä vähänkään dikkaa, siis oikeasti. Et suosittelen oikeasti kokeilemaan, vaikka se ehkä tuntuu alkuunsa sille awkwardilta, että voi vittua, että niinku, et, et, niinku kuvaa niinku yhteistä seksiharrastamista. Oihan se, niinku, kyllä mä voin sanoa, että vittu, kun katsoo itseä, satana, katot oikeasti videolta vittua, että sä paukutat menee siinä, niin kyllä siinä on vähän silleen, että ei vittu, katsoinko me, <coughs> katsoinko me just itteeni tässä näin vittu, siis silleen, niin kuin, Totta kai katsot sen hetkistä kumppani, jota olet paukuttanut, mutta siis katsot sille itse, että ei vittu saatana. Tämä ei, ei, pysty, ei pysty, ei pysty. Hei, mutta kahvia tuossa välissä. Jälkeen vaan. No. Joo. On toi kyllä, ja itse on vittu, niinku, mä oon kyllä niin oikeasti, en hirveästi puhu silleen, Avoimesti. Ehkä TikTokissa on kyllä jossain kohti tullut kyllä puhuttu vähän liiakin avoimesti. Tai silleen, mä oon kyllä niinku, mä oon vittu sellainen saatana akti, aktiharrasta ja vittu, että että ei mitään, mitään, rajaa. Niinku. Ja sit jos lähtee, muistan, muistan, sen silloin, kun mä olin, tota, niin vuosi Oota, oot, Ota, ota, mä kysyn, mä kysyn sulta. Mä, mä, mä ihan, mä suunnittelen tuota mun pornoklippiä, mitä mä tänään tuun kuvaamaan. Siis, jos, <l <voulais> <l <Careal> <lulas> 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 siis, mä, <oon, lulas> eikö siis, mikä on, onko sulla jotain semmoista asua, mikä sulla on ollut joskus, semmoinen oikein semmoinen niin kuin, semmonen, niin kuin ää, heikko kohta, jos muija laittaa. Jos, muilla, jos sä saisit valita sun muille jonkun semmoisen rooliasun, missä te nyt harrastaisitte, onko se niin nunna vai onko se sitten joku nuori koulutettu On, tai on, on, on. mikä, mikä sulla olisi semmoinen? Niin kuin? Se on niin hoitsoasu on ollut yksi. Sitten on ollut just on ollut joku cheerleaderi, koulutyttöasu. Ja sitten kolmas on ollut just joku sihteeri, opettaja, Tiedätkö, että sulla on silmälasit päässä. Niin kuin, ja, no, silleen tiukka pipon näköinen niin kuin, opettaja tyyliin, niin ne on niin kuin sellaiset itsellä. Aa, kyllä ne on kuuma. Kyllä mulla, on, kyl mul on ehdottomasti ykkönen on tietysti semmoinen, niinku, semmoinen leopardi asu naisella, semmoinen kuin luolanainen asu, tukka ihan vitun sähköisenä, sitten semmoiset pitkät karvat täällä, semmoinen kuin niinku luolanainen, sitten mä oon niin luolamies, otan semmoisen apinatyylisesti, tiedätkö, se on oikein semmoinen niin apinatyylisesti. Niin äijän pitäisi teille. katsoa sitten, kun sä ty, just tollaisesta niinku, tuli toi mieleen, niin äijän pitäisi katsoa. Mä en tiedä, ootko sä ikinä katsonut sellaista, kun sä, säkin oot tykkää, niin tämä ei ole mikään pornoleffa, vaan komedia. Mutta siinä on tietysti vähän niin kuin seksi juttu tehty justiin. Että siinä tuolla, tuolla sitä luola mies juttuu ihan helvetisti. Se on vanha 80-luvun pätkä. Siinä on pääosis Dennis Wade ja sitten siinä on toi, tota, on tämä Beatleksen, mikä, mikä vittu se on se yksi se yksi pääkeulahahmoista. Musta nimeen Mac, joku vittu, mä en nyt saa päähän, mutta kumminkin. Enten. Niin, niin, tota, niin siinä siinä puhutaan muutama englanninkielinen niin englanniksi muutama muuta otta, mutta se on muuta Siis siinä on sitä luolaa, mies mä syyttää, siinä on niin vitun paskasti tehty ne dinosauruksetkin, että ne on vittu muovailu vahaa, kun ne liikkuu, tiedätkö, siinä niin. Ja. Mut se, on, se, on, niin järkyttävän paska leffa, että se on samalla ihan järkyttävän hauska leffa. Et niin kuin mä oon kaksi kertaa sen kattonut se leffa. Mä yritin kolmannen kerran se tuossa just hiljattain. Mä joskus latasin se vielä vittu full hd oikein tietysti semmonen ihan järkyttävän upel kuvanlaadulla. Mä aloin katsoa sitä, mutta ei vittu. Mä laitoin proidille vielä. Mä katsottiin proidin kaks Oli sitä, siis mä sanoin, että sun on pakko nähdä. Tämä on ihan vittu hyvä. Mä katsottiin vähän, vähän aikaa proidi kysyy. Mitä vitun paskaa sä katot? <coughs> vittu. Mut siis mulla oli toi tuohon kun sä kysyt noista seksiasujutuista, niin mulla oli sitä ennen, mä olin kertomassa, että mulla oli aikanaan, Mä muistan, se oli vuotta 2018, se olisi ollut. Mä olin yhdessä, yhdessä varastossa silloin ja, totani, ja mä olin just eronnut. Ja, siis mä en mitään muuta tehnyt vapaa-ajalla. Siis mun, mun, harrastaminen oli vapaa-ajalla se, että mä olin vähän väli, jos, joko, jos mä olin saikulla, niin mun saikuttaminen oli sitä, että mä olin ryyppäämässä ja panemassa. Se oli, niin kuin se, oli se vakio. Ja sitten kun viikonloppu koitti, mä olin ryyppäämässä ja panemassa. Ja sitten mä en mistään muusta, kun aina kun mä tulin duuniin, niin mä en mistään muusta puhunut kuin pillusta. Sitten mun duunikaverit oli jossain kohtaa silleen, että Hei tuo että tota, niin, kun vittu meitä ei kiinnosta nuo vittu. Sä puhut koko aika pillusta. Mä no, mitä vittu, normaali miehe elkeet, saatana. Pillu on mielessä koko aika, se on ihan normaali asia. Mut kun sä puhut taukoomatta, sä et vittu, sä kerrot tyyli yksityiskohtaisesti, miten sä nuolet sitä pillua ja miten sä oikeasti niinku teet, teet sille naiselle, kun sä sen naisen kanssa harrastat sitä se seksiä. Mä oon että niin, mitä sitten? Sanoi, ei vittu kun ei jaksa kuunnella. Voisitko sä vittu puhua välillä jostain muusta? Joo, mä muistan Vatanen kanssa piti joskus tuommoisen sanoa, että nyt Timo ihan oikeasti. <laughs> ei Eikä mä muista. Ei mä, kokeillaan, mä kokeillaan, kun tre, trempuloneen. Niin... <laughs> Eikö mä muista, mä katsoin joskus teidän, tota, niin sun ja Mike jotain tällaista podcast-juttuun, mistä te puhuitte pillusta. Muistaakseni te oli molemmilla, te sanoja sit silloin, silloin tota, niin sä asuit vielä Suomen päässä, niin sanoja sitten, johon sä olit sun jossain, te molemmat löysit jo. jossain toimistossa, niin kuin noissa sohvasemmosissa tuoleissa, ja sitten teillä oli mikit molemmilla, ja sitten heti ensimmäinen keskustelu oli muistaakseni pillun nuoleminen, vai mikä se oli, ja täällä että siitä niinku höpöttää. Mutta tuosta mulla tuli just tos, ö, sen verran vielä sanon, että mä muistan muistan tämän saman kyseisen Duuni kanssa, me oli virkistysilta. kaikki olisi hallinnut mut sinne jatkoille, niin se virkistysillan jälkeen. Ja mä vaan sanoin tälleen, että he kuulkaas että nyt te ei pysty vittu. Ja sit siellä oli joku mimmikin, niin se oli jossain parisuhteessa, se oli ihan selkeästi kiinnostunut musta. Ja mä en ole mikään parisuuden rikkoja ikinä ollut, mä en ole sellainen. mä en dikkaa sellaisesta yhtään. Sitten mä, tota, niin mä, olin vaan silleen, että, että valitettavasti, että en mä, en mä tota, niin nyt kanssa pääse lähteä niin messistä, että minkä vitun takia. No kato, kun tälle illalle on pillu tiedossa, että täytyy lähteä tuonne muualle. Sä olet, voi vittu sunkaa ja sun vitun pillu ihan oikeasti. Se ei kerta, kun saat oot meidänkaan virkisty sillassa ja sä voisit lähteä meidänkaan pitää hauskaa, niin silloinkin sä valitset sen pillun. Sä oot no niin. Tykkäätkö sä nuolla pilluun. Mm -hmm. siis... no, mulla on se ongelma. Että mä, mun on tässä, mun tekniikka on semmonen, että mä, mä nuolen kielellä klitorista, ja se on ollut niin alahuuli täällä, ja mä luon niin kuin mä imen. Niin, joo, semmoinen. joo, mä täysin sitä ihan sama. Ja Sitten mulla menee tämä alahuoli ihan vitu semmoiseksi niinku rohtuneeksi. Se, Sama se, mulla te, käy te, joskus. Niin, sit se, sit jos, siis vittu ihan oikeesti. <laughs> siis siis se on hirveä joskus... tunne, kun joskus se menee ihan sellaiseksi korppuseksi. Se, niinku, kyllä, se, kyllä. Se, on, Onko se se vittu imu, kun sitä tekee ja On, se on se, imu, se on se imu ja sitten toinen on niin itsekin, kun on tota just harrastanut, niin joskus menee vittu sitä imuun harrastaa, että sä oikeasti kirjaimellisesti siis kaappaat sen pilluun sinne suuhun. Mm, sitten sä se. oikeasti imet sitä kunnolla. Niin, joo. Ja mulla on joskus kirjaimellisesti lamaantunut mun vittu tai kitalaki. Vittu, mennyt ihan joo. tunnottomaksi. Joo. Ja sitten mulla on ollut, sit mulla on ollut niinku oikeasti, mulla tämä koko vittu suu ympärössä ihan rohtunut, tiiä, että se kun on niinku, äh, harrastanut. Mutta joo, siis mä, mä aikanaan, niinku, tota, niin keksittiin just nimikin mulla, niin kuin mussuttaja. <laughs> tota, niin, äh, niin, niin, äh, tota, kyllä niin, kyl se on, se on mun hmm. semmoinen, mä ihan helvetisti. Oletko ikinä laittanut sen päälle mitään kaastiketta tai mitään? On muistaakseni joskus, joo kyllä. On sitä tullut kaiken näköistä. Mä en tykkää mä vituttaa se, kun välissä maistuu liukkarille, tiedätkö? Mä en Joo, löytänyt ei. yhtään hyvää, mutta se, se, on ihan hirveän kemiallinen tatsi. Mutta sitten jos siinä on Joo. tiedätkö, oikeasti jotain tiedätkö, sä, niin kuin se, niin se on sellainen niin kuin, oma juttu, että tiedätkö? Siinä tulee vielä semmoinen, niin että luolamiesmoodi, mutta luolamies -moodi, mut luolami on lauantai, että saanusta saanut sitä vaahterasiirappia, sitten sä oot sillä niin, tuohon päälle, kiitos. Se on hito. Mut Mulla, niin, sano vaan sano Kerran sinne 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 Kerran mä sinne innostuin niin, kun sä sanoit, että sun tuli sinne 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 mutta mulla kerran sinne kielen jänne. Se sinne alhaalla. Ei. Mä niin pitkään, niin vittu kivun läpi, niin se tulehtui sillä, että mun puhuminen oli muutama päivän aikaa semmoista sönkötystä, kun mä oon kieli enää oikein että... niin Ja... siis onko sulla käynyt, onko sulla käynyt tämä efekti, että kirjaimellisesti, että sulla on jopa pillun nuolemisesta mennänyt tyyli lähteä ääni, tai sulla on kurkku tullut ihan saatanan kipeäksi. Onko käynyt koskaan tuolla? Ei, ei kurkku, mutta siis kiel, no. kieli meni kerran. Tein kurkku Mulla, on ollut just sairas se, että kun on harrastanut tota, tota niin, hommaa ja sitten on pitänyt lähteä laulaa, että se ja, ja sitten kun on tii, että sä saat harrastanut sitä vaikka edeltävänä päivänä, niin vittu laulamisesta ei tule yhtään mitään, koska oikeasti sulla on se kieli on niin tiiä, että sä turvonnut ja kaikki siitä niin kuin eilisestä päivästä, että tota, niin, laulu ääni samalla lailla. Että se, on, niin kuin, se on oikeasti se on ihan käsittämätöntä. Sitten se oli aina, kun mä, muistan, friendillekin, niin kuin aina kun karaoke meni laulaa, niin karaoke hosti kaverille kuulutin sen mikrofonin. Oi vittu tästä laulamisesta, tuu hevon vittukaan, että, tota, niin, että äh, tullut taas eilen nuoltuu liikalta pilluun. Sitten se oli vaan silleen, että voi vittu, sinä sun pillun nuolemisesta se aina heitti sit mulle niinku Mutta mut siis mulla on enemmän se, että mä en ehkä sen takia he heitä niinku kuin, sinen sinne mitään, mitään makeutusaineita tai mitään tällaisia makeuttavia juttuja, koska se, että mä myös mietin sitä, että vittu jos sille tulee sinne joku hiiva, niin se on vitun niin. kiva. En näkää ää... siis, ei sekään ole semmoinen, että ole jo, joka maanantai, mutta niin, niin, se, niin, se, kysyin sulta, että onko sinulla joku semmoinen, että tippaat jotain vaahtokarkeja tai jotain, esimerkiksi ei Ei ole tullut hirveästi tuollaista harrastettua, mutta on ehkä joskus tullut kokeiltu. On laittanut juotia sinne pystyy, että se ei pidä pysyä kun on aikaa. Otanut sukelluskampet snorkelin mukaan, <tukseen> no mä oon odottanut, tätä, tätä mä oon odottanut, että niinku pääsis äijän kanssa tästä keskustelusta. Mä muistan silloin, kun ensimmäisiä oli niitä podcasteja niin kuin kimpassa, kun sä sanoit tälleen, että voi vittu, että nyt sä tuomu mun missä, että sä nyt tiedät, että tänään on aiheena pillu. Koska mä olin, voi <tukseen> vittu! Ai, <tukseen> <tukseen> veli. Kyllä, kyllä. On, on. Mutta tämäkin aihe on sellainen, että jotkut ottaa niin kuin oikeasti niin kuin seksikin muutenkin, kun puhuu seksistä, niin ne ottaa seksin, niin jotkut ottaa seksin likasena asiana, ja sitten jotkut ottaa sen oikeasti niin semmoisena, että etsi tällaisista asioista voi puhua tällainen avoimista, minkä takia et voi puhua. mun mielestä se on luonnollinen asia, ja se sitten, kuka puhuu milläkin tyylillä ja tavalla, niin se on jokaisen oma tapa. Ei siinä niinku... on jotain, tai et just, et, niinku, et, ehkä siinä on sekin, että seksuaalisesti, että jokaisella on jotain omia preferenssejä. Jollakin se preferenssi voi olla, että, et harrastaa ihan niinku, peiton alla raamatun päällä. Niinku, jo, <laughs> jollakin se voi olla tällainen, ja sitten taas mulla esimerkiksi ne preferenssit, tai monella muulla ihmisellä myöskin, ne voi olla sit niin erilaisia, että sitten vähän niinku, hävetään, ja ei niistä välttämättä haluta sit, et, puhua. Ää, tai ajatella, mitä sitten ajatellaan. se, et siinä on vähän myöskin sillä ja sitten jos joku sanoo sit niitä ääneen, niin toisen mielestä se, niin kun, kun se ajattelee sen sit sillä niin pahana asiana nolona, niin sit se niin kun reagoi siitä sit päälle niin että toi niin väärin. Mutta en mä tiedä, onhan se sitten vähän, vähän raskasta, niin kuin säkin tiedät joskus, kun on kuuri päällä, sitten se on vaan koko ajan mielessä, tiedät sä, niin kuin, että kaikki valittaa, että sä sit vaan et puhu mistään muusta. Kuin... On, on, on se, niin on se. Että... Ja, sitten, kun... ja kaikkein raskaan on tiedät sä, se, että vaikka äh, niin kuin, kun sä tiedostat itse niin kuin se, että kuinka niin kuin, ihmisenä on seksuaalinen, mutta sitten kun sulla on joku frendi, joka ei ole parisuhteessa, ja sillä ei ole edes mitään kuureja päällä, vaan se on, se on ihan naturaali tyyppi esimerkiksi, että se on vaan muuten, tietysti, kun se on päässyt siihen, että ui vittu, mä taas sinkku, mä pääsen nussiin kaikkein niin liikkuvaa. Niin, Tiedätkö, kuinka raskas sekin on ku, äh, niin kuunneltavana, että kun se ihminen puhuu, koko, kato tuota, kato kato tuolla meni toivot, kato, on perseen, vittu, Oik, mietin nyt oikeasti, kun sä pääsit laittamaan, ai niin, mutta jätkään parisuhteessa, tiedätkö, kaikkea teet tällaista, niin, kuin, niin sitten on niin kuin mäkin joutunut niin, höllä yhtä niin. aika huolella, niin kuin silleen, että ei vittu, kun ei jaksa kuunnella koko aika Ja sit samaan aikaan mä oon silleen, niin vittu sä oot ihan, kun mä oon sanonut pari kertaa, että sä vittu sä oot ihan kuin minä, niin kuin täyskopio saatana, mm -hmm. että mä olin just tollanen, kun mä olin sinkkuna. Mm. Yeah. Siis kyllähän mä, ei mun tarvi olla edes niin kuin sinkku, kyllä mä niin kuin puhun, mä puhun paljon. Jos, jos oikeasti lähdetään puhu pillusta, niin kyllä mä sitten oikeasti puhun siitä. Jos lähdetään puhu panemisesta, niin kyllä mä puhun siitä. Koska seksi on niinku, mulle, niinku se on yksi mun elämän suola. Jos pitäisi valita niinku, äh, niinku oikeasti äh, kunto, ihan suoraan sanottuna, jos mun pitää valita kuntosalin väliltä, Valitsenko mä seksin vai valitsenko mä kuntosalin? Niin mä valitsen aina seksin. Ei, se on, ei vittu, ei, sori. Mä, mä oon miettinyt pitkään. Mä oon miettinyt tuota pitkään kyllä mä ottaisin, mä, mä tiputtaisin seksi pois. Mä oon niin vitun koukussa tuon treenaamiseen. Mä oon niin vitun koukussa, että se, et jos mä menettäisin treenaamisen, se on pahempi asia, kun mä menettäisin seksiä. Mutta se on... kun, kuin niin, kuin äijä on, kato, mä voin sanoa sen, että kun sä oot kumminkin vielä, että sä vähän nuorempi kuin meikäläinen. Sulla on se, mulla on itsellään kato, ollut se jossain vaiheessa se treenihomma. Mulla tulee aina se jossain kohti. Tulee taas niin kuin Nyt mulla on taas se, että mulla on oikeasti se treenaaminen on mulle se, että mä esimerkiksi tänään, kun en päässyt tohon salille, niin mulla kirjaimellisesti vitutti, koska mulla on se treenitatsi tullut taas niin kuin päälle. Niin kyllä niin sellaisissa tilanteissa, just itselläänkin, kun on oikeesti se tatsi, niin siinä kohti. Mutta siis jos yleisesti ottaen pitäisi valita. Mutta sitten mä voin sanoa sen, että jos niin oikeesti puhutaan seksi ja salin väliltä, ja jos sä oot oikeesti seksiä harrastanut jo viikon aikana, vittu valehtelmat oikeesti 26 kertaa, niin kyllä mä siinä kohti sen salin valitsen, koska mun vitun pallitöö on niin vitun muussina ja mun muna on niin lamaantunut, että sit seksistä ei tule hevon vittuukaan, että siinä kohti voi sanoa sille naisille, että hoida sille vitun vibraattorilla tai dildolla tai vittu sormilla itse. mutta nyt mä lähden sinne salille saatana. Mä lähden sinne hoitelemaan itteeni. Mä enää, että jos nainen on saanut 26 kertaa munaa viikon aikana, niin se jaksaa vielä vibraattorilla mm -hmm, On kokemusta tällaisesta. Terkkuja tuomme tyttöystävälle. Tämä ei ollut tyttöystävä. Ai, ai vittu. Joo. No, muistatko Tuomo, milloin sä oot aloittanut masturboimaan? Koska mulla ei ole muistikuvaa. Mä oon masturboinut niin pitkään kuin mä ikinä muistan, varmaan kolme vuotiaasta asti. Mulla ei mitään haju, milloin se on alkanut. Mä jossain vaiheessa mä muistan sen, kun mä tajusin, että mitä vittua tämä valkoinen tahna on, että se yhtäkkiä tuli, kesken. Niin mm. Kun, muistatko, milloin sä oot aloittanut masturpoimaa? mä oon varmaan kahdeksanvuotiaana, koska mulla on kahdeksanvuotiaana, mulla on aika paljon tällaisia seksi, seksikokeilujuttuja, mm. niin niin varmaan si, silloin on oikeasti, että muistan, kun joku frendi sanoi, että oot sä ikinä kokeillut oikeasti sitä, että sä oot vaikka vessassa tai jossain suihkutilassa, ja sitten sä vaan vatkaat sun munaa, että vaan yhtäkkiä alkaa tulla jotain valkoista, sit mä oon silleen, mitä valkoista, mä oon mitä se? Se on? valkoinen tuli mulla vasta, kun mä olin Mursiessa. Joo, mutta ja se oli vissi, mä, mä, en muista, kato, kun mä pyörin myös, mulla oli... Ei se valkoinen, olisi... me ei me teiltä vielä käydä, mitä se on. Me ollaan, <laughs> sieltä tuli tämän valkoista, mulla tuli valkoista silloin... Niin kuin... Ei, mut kato, kun mulla oli tota, niin uh, mä pyörin aika paljon, niin kuin, uh, mä pyörin skidinä myös tosi paljon niin vanhempien seurassa, että mulla oli tosi paljon, niin kuin, että musta digattiin niin kuin, ihan sikana lapsena, että tosi paljon niin kuin, vanhemmat otti mut niin kuin, siihen porukkaan ja... Näin, niin... mutta mikä on tuoma ollut, kun sä sanoit, että kahdeksan vuoteen kaiken näköisiä niin mitä ne on ollut? Mä muistan myös siis niin MTV tuli joskus tiedät. että mä muistan niin kun mä näin, mä, olin, mä muistan semmoisen muista, mä oon kakkos ykkösluokalla, mä oon mun friendillä, mä katsotaan jotain piirrettyä koulun jälkeen, sitten mä vaiheella kanava surffaillaan siellä, sitten tuli MTV, Sieltä tuli jotain, joku musiikkivideo tai jotain, en mä muista, mutta siinä oli niin tajutot meininki, tiedätkö, että näin ei näky, ja nuolemista kaikkea tällaista, ja mä vaan katoin sitä, mä vaan tunnen mun kehossa, sydän vaan hakkaa. Sitten mä vaan sanon yhtäkkiä mun frendille, mun on pakko mennä kotiin, ja mä juoksin himaan, tiedätkö, äkki niin. oma huolensa, ja se telkkari päälle, tiedätkö, ja kanava päälle, niin, että, niin, että, mitä on sulla ollut silloin nuorena mm, niin mulla, mulla, on ehkä ollut just, mulla ehkä ollut just sellaista, että mä oon saattanut naapuritytön kanssa vähän kokeilla juttuja. Joo, niin kuin kahdeksan kuin <coughs> Ei vittu, eikä. Kerro tästä. Ei <kyljää>. jumalauta. <coughs> <coughs> ja paljon se naapuri tyttö oli 18. Se oli kahdeksan kanssa. Me tiedät, oltiin kuultu kaikkea tällaista. Me se, soiteltiin sen naapuri tytön kanssa, se oli mun uh, hyvä, hyvä ystävä vielä, ja sitten me päätettiin että miksi me ei voitaisiin kokeilla tällaisia juttuja. Sitten me soiteltiin totani, sen äidin laskuun vielä, vittu, soitettiin pornolinjoille totani, lankapuhelimella, ja se sai ihan hirveät puhelinlaskut, vittu. <coughs> Sitten kun se ei kiinni siitä, lauta. niin se ei saanut vähän aikaa lähteä ulos hengaamaan. Et se oli kotiarasti aika pitkään. Mua, se mutsi makseli useitten satojen markkojen puhelinlaskuja, vittu kun oltiin vähän soiteltu. Et. Ei Kyllä. En mä yksityiskohtiin rupea menemään, mutta joo, mutta hänen kanssa, hänen kanssa, totani, tuli. Ja on sitten ollut kaikkea muutakin tuossa noi, että, totani, että ollut aika, seksuaalisesti aktiivinen jo kahdeksanvuotiaasta lähtien tyyli. Et, Kyllä. Mä yritän miettiä, onko mulla jotain muistoista. Mä muistan, mulla oli yksi kaveri. Se oli, se oli 16-vuotiaana vaihto Brasiliassa. Ja sitten se kerran mulle kännissä alkoi vähän avautua siitä reissusta, tiedätkö? Sitten se mulla oli se vaihto siellä Brasiliassa. Mä olin, Mä oon täällä vähän tai miettinyt. Tää kaveri on vähän semmoinen kuin höntti. Tiedätkö, vähän semmoinen, niin että, no, tiedätkö, et, se ei aina ihan niin kuin ollut kaikista nopein. Aa, oh, se hiffannut kaikki, vaan se tulee aina Väh, vähän niin, jäljessä. Niin. Tiedätkö? Vähän, ei, ei sille paasti, mutta niin ei, niin vähän semmoinen niin kuin hönö. Ja, ja sitten se just sanoi, että Timo, mä oon vähän, mä oon vähän miettinyt tässä, kun se ryypättiin. Ja se tämä voi että vähän miettinyt, että se mun vaihtoreissu, niin se ei mennyt ehkä, että mua ehkä... Mä ehkä sitä, sitä mieltä, että mua on hyväksi käytetty siellä. Mä sanoin, että äh? Sitten, joo, tota, se oli semmoinen, yli 40-45-vuotias, 50-vuotias nainen, joka tuli hakea sen aina koulusta sen autolla, vei sen mun friendin sen himaan, nussi sitä, ruokki sen ja sitten antoi sille rahaa bussiin, tai taksiin, että pääsi himaan siitä. Niin se haki sitä koulusta ja se oli 16-vuotias ja sitten kuitenkin puhuu mm. ulkomaalle portugalin kieltä, jota sä ei niinku ymmärrä, ja sitten sä vähän sillä aikuinen nainen semmoinen johtavasti ottanut, ja vähän niinku no niin, nyt tuut tänne, mennään tänne, ja nyt otat nuo housut tuosta, ja oot sinne. Ja, no, se teet on teet se. vähän sellainen niinku homeboy tai semmoinen. Niin, liittyy. ja tietenkin 16-vuotiaanhan se on niinku, mutta kun Sä oot kumminkin 16-vuotias, sä ihan vitun tyhmä. Tai tiedät, sillä niinku, kuin, niin, että, niin, et, sillä, niinku, et, se oli vähän se, että et, että joo, ei siinä mitään vikaa ollut, mutta ne oli aika hurjia juttuja, mitä se laittoi mut tekee siinä. Että ollut ehkä niin että mua pelotti aika paljon. Ja sit mä joskus yritin sanoa, että mä en halua, mutta ei se oikein ymmärtänyt varmaan mun porvi. Että niin kuin, että on se, tyyli, mitä vittuu. <laughs> en mä tiedä, heittää sulle ylä femma, vai antaako sulle halli vai miten tästä toimii, <laughs> <laughs> Oi jumala. Joo, no, pahe, on onneksi no... oli nainen kuitenkin. <laughs> onneksi no no suhti, niin, nii. niin. Hei, saatan. Tos on sitä On noit kyllä niin kuin oikeasti, kun alkaa miettiä, muistan, muistan kun on tapahtunut, että kaikki, kaikki juttuja, mitä tulee tuohon kaikkeen pilun nuolemiseen ja sun muuhunkin, kun <lRC> joku ka kaveri kysyy, että tota äh, kerran niin kuin jonkun tällaiset, monta Mu kertaa, niin monta kertaa tota annoit sille sitten suulla orgasmin tai mä muistan heti, mä otan, että neljä vai kahdeksan vai mitä mä vittu heitin. Sitten se oli vaan silleen, että mitä vittua? En mä Tuomo pysty tähän mitään muut sanoa, kun anna, anna, lapaa tähän näin. Nyt heitetään yläfemmat vittu. Mm. Tiedätkö sen, tiedätkö sen tunteen, kun tiedätkö, sä nuolet pilluu? Se sä saat oikeasti siitä toiselle annettuun niin nautinnon, mm. -hmm. se saat vittu jäätävän orgasmin, ja sit sä vaan jatkat sitä nuolemista, ja niitä orgasmeja vaan tulee. ja ei, ei mä, sit kun se eka tulee, se mä hyppään kyytiin, mä panen sitä, mä kuvittu, että vittu, mä on hyvä panee, mutta mä paljon parempi kato nuoleen, niin mä, mä <laughs> niin, niin kun, tää toimii tää mun liike. Ei, kun mulla on, mulla on se, että mä teen sen niinku oikeasti, niinku sit kun mä pääsen siihen vauhtiin, niin mä teen sen oikeasti silleen, että mä oon aina vittu miljoona, että sä niitä orgasmisiin, ja sit mä vasta hyppään, kun se on jo silleen, että ei enää, sit mä hyppään niin, siihen päälle, ja sit mä vielä laitan, mä pystyt tähän, sit kyllä sä pystyt, jos mäkin pystyn. <laughs> ai vittu. Ai saatana. Mm, kyllä. Mutta hei, mutta seksi on iloinen asia, vittu. Ei sit voi niinku... Oh, on, oh no. on. Sitä ei voi ja... Kiireä. Se on tärkeä pitää just niinku mielenkiintoisen, että sit saa niinku hirveästi energiaa, tiedätkö, joskus niinku, että, äh, no sanotaan esimerkki, sanotaan vaikka, että sulla on niinku rutiinit sun tyttöystävän kanssa, teet sitä samaa juttua, että tyyritä, tätä, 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 tätä. Se alkaa vähän tyylisiä tyttöjä Sä koko Kaikki energia takat tasottuu. Sitten teette sille, että teillä on spessuilta, Te teettekin jotain, että te käytte osa seksileluita, jotain tai teette jotain, te laitatte enemmän energiaa sen seksiin, ja siitä tulee mm. luonnollisesti yleensä parempaa silloin. Sitten, kun teillä on se erikoisempi seksilta tai tämä, niin Miten se arkikin muuttuu? Heti on semmoinen niin kuin erilaisempi herännyt olo, energisempi, tiedät sä. Mm. Sä heti, sit sä puhut siitä koko ajan, oot semmoinen enemmän. Niin kuin, niin, niin, et, niin, Et niin. se on tärkeää pitää mun mielestä just niin kuin tosi... Tai niin, ei, ja sitten semmoinen ja sit spontaanius. Mä en tiedä, miten äijä, dikkaaksi äijä silleen, niin tiedät sä, että et onko sulla semmoinen, että vittu olisi makea, niin kuin, että hei, nyt, nyt me ollaan oikeasti, me ollaan nyt jonkun vittu takapihalla vittu, että nyt mennään oikeasti, mä, mä laitan sut tuota puuta vasta ja vittu nyt nussitaan tässä näin tyyli. Onko sulla sellaisia, että sä voit helposti jossain spontaanisti jossain paikassa, jos tulee oikeasti sellainen, että haluat vähän jotain jännitystä, niin onko sulla semmoinen, niin että pystyis, vai uh... olet sä, enemmän, olet sä enemmän, sellainen, että pitää olla semmoinen se oma niinku space, se oma tila, missä sitä, että sit voi vittu vaikka joka huoneessa nussiin, mutta niin kuin... But no, siis sellaista. Vähän ehkä, siis mä oon tehnyt tuommoisia kyllä, mutta niin kuin, mä oon ehkä sitten vähän, en mä tiedä, onko mä sit laiska, en mä tiedä, ei, ei, mulla tuossa, ei mulla ole semmosia hirveästi, Ehkä mä oon niin rutinoitunut, että ehkä mun arki on niin rutiini tällä hetkellä, että jos se olisi niin kuin me go with the flow, niin sitten varmaan olisikin enemmän tuommoisia hetkiä. Niin, ei niin. kyllä Tuollaista ei ole ollut kyllä, niin että ja me yleensä tykätään itse asiassa Melisan kanssa niin aamulla, heti kun herää, niin se kumpi herää eka aikaa, niin tiedätkö, toista. Mutta siis herää. se on, ihan se ihan parasta vittu. toinen, On, toinen on krapulassa on välillä vittu, se on ihan niin kuin, se on parasta, mutta, niin kuin, mutta mulla on se, että mä jotenkin mä he, nykyään... Hyvin vittu. Mä en, mulla ei ikinä <laughs> ollut krapula, niin mä en tiedä, siis... No joo, mutta siis mä nykyään jotenkin niin kuin, nykyään jotenkin kaipaa tietyllä tavalla sitä spontaaniutta tai semmoista, niin kuin, että, semmoista jännityksellisistä paikoista. Ja ennen mä en ollut semmoinen hirveästi semmoinen ihminen. Mä muistan että joskus jossain vittu rapussakin, kun äkkiä tuli niin kuin hoidettu, niin vittu oli koko ajan semmoinen kuumutus. Vittu, jos tässä tulee tässä saatana ovesta kohta joku, vaikka oli niin kuin iltaa. Ja sitten kaikki nämä, mitä mä kerroin, kun äijä kysyi, että no, ja totesin, mi mi missä niin kysyi jotain nuoruuden juttuja silloin joskus, kun mä sanoin, että on aina se vakio. Vittu, sekin oli sellainen kuumottava paikka. Vittu. toinen oli pesu, kuivaushuone, pesutuvan ku kuivaushuone. Muistan, kun joskus sielläkin niin kuin, vittu, jo jonkun satanan lakanoitten päälle, jolla on ollut kuivumassa lakanat, niin heittänyt vaan sen lakanat siihen. Eikä! Vittu. <tos> Eikä! <tos> vittu, se on ollut, kyllä, se on ollut sairaan tempu varmaan. Niin no mä voin kertoa mun sairaan temppu terkkuja vaan tälle kyseiselle henkilölle, jos sattuu tunnistaa itsensä. Mutta oon mä kertonut tämän jossain muuallakin, mutta mä olin armeessa. Mä joka oli meidän tuvassa. Niin tota... Joskus vittu tuli mulle, tiedätkö? ihan semmoista kuin vittu, älä nyt vittu tuu mussuttaa, Se ihan semmoista turhaa. Se just siis tota, heitti tota paskaa mulle niskaan, mä just olin tätä vetää käteen ja se on tullut kädeltä, että miten mä tein sen, koska mä, eikö mä niin, mä näin, että sen kaappi oli auki ja sen pyyhe oli siinä roikku. Ja sitten se lähti pois ja heitti vittuille mulle. Ja mä vaan kävelin vaan pokkarissa sen, sen kaapille, tiedätkö, se, ja pyyhin itteni sitten siellä sen pyyhkeä, ja sen ja, se, ja kaikki, kaikki tupalaiset vaan kattoo sillä lailla, että All right. No ei mitään. Mä Kukaan ei vittu puhu tästä mitään, että tämä on nyt meidän juttu tässä. Kaikki sanoo, joo, joo, ei mitään, ei tässä ole on mitään ongelmaa. Mut se on ehkä, se on ehkä vittumaisia asia, mä olen tehnyt toiselle. Mutta mitä vittu, lähti, mitä vittu lähti soittamaan naamaansa mulle siinä saatan? Niin, niin. niin Suck niin, my jy. dick. <laughs> ei vittu. Ei saatana. Mulla meillä on, me, meil on vitu hyvä, tuli tuosta mieleen, me tehtiin vitu hyvä, mä tein, tein aika, mä, mä, oon aina tykännyt tehdä pränkkejä. Ja mulla on joskus mun pränkeistä on suututtukin. Mä oon aikanaan hyvä, että mä en saanut yhdellä, yhdellekin totani, kumppanilleni slaagia järjestettyä, kun tein vässäsin semmoisen aika, aika Vasa jätesäkistä ja kaikesta vasta se sellaiseen, että vittu saa värkättyä tuolla henkarilla silleen, että näyttää että tyyppi roikkuisi hirveästi vittu lampus tälleen, näin, kun se tulee vessasta ulos. Niin. Se, oli, se, oli, se oli aika, aika kuumattava, kun se oli kylppäri vittu oven lähettäville, kun se avaa oven, niin vittu hyvät ei kaatunut siellä sitä kaakeli vattuja. Mutta tota, Intistä tuli mieleen, niin me tehtiin just semmoinen pränkki, tehtiin sitten tota, yhdelle kaverille. Mä olin silleen, että nyt vittu toi kaveri nukkuu, nyt me tehdään silleen, että partavaahto on vittu tänne ihan oikeasti. Niin kuin, ja, vittu, mä otin partavaahtoa ja vittu se suihkutteli sen, mu, sen, muna, munan lähettyville housujen päälle ja sitten tota, niin, sit johonkin siihen sen kädelle. Ja sit, totani, sitten kutitettiin tota, niin, sit, ä, tota me sen naamaan ja se läpäytti suoraan sille partavahto kädelle naamaan. Sitten mä olin silleen, että Malkavuorelle vaan terveisiä vittu. Mä olin silleen, että Malkis, mitä vittu, oot sä runkan unissa? Sitten hän kattoi se housu, se meni ihan paniikki, sitten katso sen käsiä. Ja... se oli ihan vitu hyvä. Ei vittu. Arme, oli hauskaa aikaa. No, oli Mä en tykkää. Mä, olin, mä, vaan menin sinne suorittamaan vaan, no, nopeasti vaan ohi, tiettä. Mutta on sieltä niinku jotain tietysti hauskoin hauskoja muistojakin jotain. Siis mulla on ainakin itsellään, kun on tullut varsinkin noita vitu että Mä muistan, kun mä tein yhdelle tupakaverille, että mä edesti, et se on kuollut vittu. Kun se joutui sairaalaan kahdeksi viikoksi sisälle joku hengitysvaikeusjuttujen ast paha astman takia, niin mä kirjoitin sen punkan pään on sen kunnon tota, niin Ja... <laughs> kirjoitti, että se on delannut tyyli. sitten kun se tulee sinne tupaan, mä sanon kaikille tupakavereille, että nyt kun se pamahtaa tänne tupaan, niin leikitään, että, että, sitä ei olisi olemassakaan. Sitten se meni sen punkan päälle ja istus, vittu näittekö te ton kaverit, vittu tuo punkka painuu alaspäin ja kaikki oli tietysti messissä ihan siinä. Sitten kun mä kävin lähinkään kusella, niin sitten kaikki oli alkanut juttelemaan. Sitten, mä sanoin, vittu ihan paskaa, miksi te lopetit tänne näin aikaisin saatana? Mm. Sitten me tehtiin sen kanssa, me tehtiin just, me haalettiin, sitten me me tultiin vitu hyvin sen tupakaverin kanssa toimeen, mutta me tykättiin sitten välillä tietysti pränkkää myös toisimme. Mä oli intti ihan lopuillaan, niin se, se, lähti käymään kuselaksi, mä vedin parta vaahtoaksi, mä vedin sen vittu punkaan vittu ja heti peiton siihen, tulee mä lähden käymään itse kuusella sen jälkeen, vittu se menee siihen punkkaan. kuka vittu runkku vittu, sitten mä ajattelin, että se alkoi vähän naurattaa, sitten sit, sit, sit mä en tiedä, oliko joku niin ku, uh, niinku vasikoinut musta, niin sitten mä tuun vähän päästä, niin vittu, mulla on mun punkkaa vedetty ihan tota, ni niin vittu. Ihan saatana, mä hu raivoon ihan vitusti, kun mä menen siihen mun punkalle. Ja... No, mä, mä, voin kertoa aika ikävä. No, tää on aika raaka, tää tota, oli Intissä tapahtu. Uh, tää ei ollut mun tuvassa, mutta mä olin hyvä pataa tämän tupalaisten kanssa, tää oli Ja tota, siellä oli semmonen yksi tyyppi, joka oli vähän, no ei nyt ollut vammainen, mutta tiedät vähän, tiedät semmoinen. Joo. Ja. ja se oli tosi ärsyttävä niiden sen tuppalaisten mielessä, se oli ärsyttävä ääni ja se oli niin vaan tosi raskas, tiedät mm. Ja ne ei vaan jaksanut, se oli koko ajan aiheutti ongelmia, se tuvalle, ja se ei osannut mitään, ja se niinku oli koko ajan semmoinen, jota piti repin mukana vähän sen. Ja sitten oli semmoinen, että tämä kyseinen tyyppi, oli saikulla, eli se jäi sen tupaan, ja sitten mun kaveri oli myöskin niin vemputti siinä, ja ne oli niin kahdestaan koko päivän siellä tuvassa makaamassa saikuna. Mikä nyt vitu VMTL vai mitä näitä olikaan. Ja, tota, sitten se ei jaksanut sitä sen koko päivän aikana, se alkoi ärsyttää sitä. Sitten se näki, että vammanen, tai tämä vähän hölmötyyppi, niin että se oli Tinderi. Tämä mun Jaja. kaveri loi sitten fake Tinder-profiilin tietysti loi ihan uskomattomat kuvat paikan sen tyypin nopeasti, matchas sen kanssa ja alkoi sitten niinku leikkimään jotain, tiedät, semmoista, niinku, alkoi viestittelemään sen, sen kanssa ja sitä aika... Se oli aika ikävästi tehty, koska se, tullaan illalla kuudelta, tiedätkö, kassulle, ja sitten tämä ärsyttävä tyyppi, mä olin sen kanssa hyvä pata, koska mä olin, olin kaikkien kaveri, mä en välittänyt, että se oli vähän raskas, ja se aina tuli mulle selittää kaikki parhaat jutut, hei naapila, se oli ei, aina, hei mitä mä en just tuli Siinä me tullaan kasvulle kuudeltilla, sitten se tulee se äijä, hei kato mitä, mulla tulee smatsi Tinderissä, tää yksi muija tulee tänään tapaamaan ilta tää, sitten mä näen, katon ne sen kuvat, ja mä näen ne viestit, mä olin se mitä vittua, että miten näin hyvän näköinen, tai ihan kuin, ja pornotähti, tää, tiiä, täällä, katsoin, mitä Jee. vittua, ja vittu se kirjoittaa nälkäsi juttuja tälle äijälle. Ja se on kyllä olikitisesti tulos, että Se mä olin ihan niin hä mitä vittua tämä äijä, koko niinku, vittu Jeesus tämä tyyppi on, tiedät Mä luulen, se vammainen, miten se saa pokattua tuollaisiin muihin, Sitten <coughs> sit tämä mun kaveri, että se tulee ihan repeille, paljastaa sen sitten, joo, joo, mä ja, että mä, mä en jaksa sitä enää, niin mä tota, olen sitä vähän kiireessä, niin lähettelin tällaisia viestejä. Mä sanoin silloin, silloin, että okei, toi menee liian pitkälle, nyt pitää olla, et sä saat tehdä tolle, ja, niin toi on, liian, toi on liikaa, mä, pistin sen pelin poikki silloin. Mutta tota, se, se oli kyllä aika, toi oli aika törkeä mun mielestä, koska sitten se meni ilta vapailla sinne vitun sotkuu sotilaskoti ottamaan sitä muijaa, että oh, tänään nyt se muija tulee, se on siellä kolme tuntia, tiiätkö, meinaa, vähän niin, niin, vittu törkeä. se tulee, ja, mitä vittu, miksi se tullutkaan, ja sitten niin ei you know, äijähän vittu innossaan vittu koko päivä sille vitu, muijan, kukaan, tiedätkö, vittu muijan kuvaalle, että vittu, tai oh, mä tsaan, tänään mä ajan tuollaista, vittu, tai muija laittaa nelkäsi viesteensä, ja me mun, mun munaa tuolla vittu metäs, niinku ny. on nyt, se oli vähän, se oli vähän raaka mun mielestä. Kyllä, on ollut, joo. Ai, no laitetaan purkkiin, meillä on yli tunti tässä jo. Laitetaan vaan, joo, tää niin, on niin, kyllä oikeasti, taas on hauska, ihan hauska, hauska jakso, vittu. Kyllä. Äijän aina vittu, hauska on herätellä tässä vittu. On on, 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 on. Okei, äijät, muistakaa checkata description boxi, kattokaa seuraavia original cast jaksoa, laittakaa Tuomo seurantaan ja nähdään ensi jakson parissa, se so, on moro. Yes, moro.